Joo, tämä täytyy pakettiautomaatilla aamupyöräilyllä. Pari minuutin homma. Sokeritkin oli 5 äsken, kun nousin ylös. Yhden leivän jo söin tossa pikaseen. Saman tien lähdin käymään tuolla pakettiautomaatilla. Oli tullut tällainen maksettu paketti. Ihan piristävä keli. Kyllä siellä vähän vettä on jo ilmassa. Lupas vesisadetta. Mitä näin? Nyt mennään katsoa aamun viimeisiä uutislähetyksiä. Onko myrsky tehnyt tuhoja? Lisää. Se olisi torstai jo. Se olisi torstai, ihmiset. Katsotaas kohta, mitä täällä on. Joo, sieltähän löytyi tällainen ihan sopiva Adidaksen halpa verkkapuku. Kyllä, kokeilin jo, niin tuli ihan sopiva ostettua vielä. Nyt on oloasua. Vai oikein sopivia ollut kunnon ehjiä verkkahousuja kanaa vuosiin. Nyt on! Joo, ihan toimiva setti. Tää tällaista. Kello ei vielä mitään, sieltä tulee just uutiset kohta. Tulee sieltä vielä 9:ltäkin. Sadetta lupaa. Joo, ei mulla taas muuta. Tällä pikku aamulenkki tuli tuossa tehtyä. Täytyy jatkaa tilannepäivitysten katselua netistä. Rupeeko liiton tai noin päiväraha-asiat jo selviämään, vaan täytyykö Kelaa pistää vielä anomusta sisään, jos ei sieltä YTK:sta saa mitään. Voi tässä kuukausi vierähtää, saatana, niin kun hommat taas se rupeaa rullaamaan. Mutta hyvää aamupäivän jatkoa kaikille!